Harjavaltalaiset on ihan täysin pimahtamispisteet pakolaiset. Entäs me harjavaltalaiset? Täällä olisi niin paljon uudistettavaa ja kaikkea mahdollista olisi, varsinkin vanhukset. Kauhavalla alkoi tänään illan suussa samalla kellonlyömällä mielenosoitus turvapaikanhakijoiden vastaanottokeskusta vastaan ja kaupunginhallituksen kokous. Nykypäivä sanoo oma mielipiteen asiasta, niin sit heti lyödään ruksin lyödään, että sä oot semmonen ja semmonen ja semmonen, miksi sä menit tollain sanomaan? Se on, että mä oon rasisti. Ajetaan sinivalkoista kotimaan etua, suoraan demokratiaa ja sananvapaa. Lisäisi näkyvyyttä ja läsnäoloaan, jos vastaanottokeskus perustetaan. Oletteko tästä samaa mieltä? Minä olen samaa mieltä sen esityksen kanssa. Olen ollut itse esitystä muovaamassa ja tuun sitä kannattamaan. Kiitos. Onko tulijoilla turvallista olla täällä Harjavallassa? No, kunhan pyssyy toispuolella jokkeen, niin kaikki on hyvin. Täällä on aika lailla, voi sanoa, tuli persukseen alsi just tämän suhteen, kun täällä on porukka sen takia kiukkusi, kun harjavaltalaiset ei kysty mitään. Se vaan päätettiin.